No me lähdetään tuonne Kuopion kaupungin puita ajamaan tahkolta ja semmoista puutavaralajia kuin laavupuu. No Tukiaisen porukan kanssa on tehty meidän firman alusta pitää yhteistyötä ja ollaan samalla savotella. Lähiluonnolla on kuopiolaisille niin tärkeä merkitys ja pidän erittäin tärkeänä sitä, että kaupunki tarjoaa ihmisille mahdollisuuksia virkistäytymiseen. Täällä lähempänä toimitaan aina taajamia tai tämmöisiä isoja virkistysalueita, niin totta kai siellä liikkuu myös sitten ihmisiä enemmän ja se on tässä työssä huomioitava. Ei ole mitään tietoa minkälainen täällä on paikka, mutta eiköhän se rupea meille jossain vaiheessa selviämään. No joo, ei lähtenyt ihan tämä päivän aloitus niin kuin normaalisti. Pitää käydä renkaan vaihdolla ja laittaa vähän ensin tähän renkaaseen ilman, että päästään edes sinne Vianorille asti menemään. Lähdetään sitten kahtomaan puuajuun. Tuo letku tehty saapi autosta otettua duumotiikilta ilman, niin voi vaikka rengasta täyttää tai polttikoneetta käyttää jos tarvitsee, niin saapi ilman otettua autosta suoraan. Pannaan duumotiikki kiinni. Pannaan jarrut paremmin, ei tule rattaat sutiin. No joo, täällä nyt kirjavoin töihin sisälle tänne työaikaseurantaan ja täältä valitaan sitten oikea firma, Kuopion kaupunki, niin mennään piästä laskennat oikea firman piikkiin, kun mä osaan nekin laskea kaikki valmiiksi tänne. Valitaan työtilaa, mitä tehdään aina sitten tieltä. Sieltä ne näkee johtajat sitten meille palkan maksaa. Laitetaan kaavit pullo, niin jaksaa yöstä ajaa puita tuolla. On pahalla ainakin taas tervetuloa kahvia. Otetaan vielä parit keksit matkaan tuosta. Rillon, nyt lähdetään. No me lähdetään tuonne Kuopion kaupungin puita ajamaan tahkolta ja semmoista puutavaralajia kuin laavupuu. Sitä ei ihan joka päivä tule ajettua. Eikä varmaan moni ole ikinä ajanutkaan, mutta nyt myö ajetaan ainakin. Tähän kaupungin kautta, niin ei tarvitse moottoriteillä hurjistella tuon vaijaa eturenkaan kanssa, niin ei vähän kovasta vaahista rajaa. Saatan tämän perillekin joskus selvitä vielä. Joo, eli mä olen Lytse Emil Iisalamista kotoisin. Nykyään asun tuossa Siilinjärvellä ja mä oon 25 vuotta on nyt, joulukuussa 26. Alun perin piti minusta tulla mehtäkonekuski. Menin Valtimolle mehtäkonekouluun peruskoulun jälkeen ja oli työhön tutustumisjakso yhden viikon ja siinä kävin mehtäkoneen kyyvissä, ajokoneen ja moton kyyvissä ja sitten oli pari päivää puuauton kyyvissä. Niin kyllähän se siinä sitten tuli kipinä, että no ei se ehkä tuo metässä oleminen kuitenkaan, että tässä nyt autohommassa näkee jo vähän muutakin kuin pelkästään sitä mehtää. Ja tällaista nyt ollaan sitten ajelemassa näitä. Koulun kävin Valtimolla puuautopuolella ja siitä sitten pääsin työharjoitteluun Iisalmeen silloin ja 3. vuonna työssä oppimassa olin ja siitä lähtien olen ajanut puita, että nyt on 7 vuotta tullut tänä vuonna täytteen puuajuva minulla, että eipä tässä muuta ole kerinyt aikuisilla tehdäkään kuin puita vaan ajaa. Siinä tämä on mennyt aika. Saattaa ruveta olemaan sitä aikaa vuodesta, että ei välttämättä ole kärripaikka tämä Vianori, että pitääkö me vielä kärri käydä jonnekin muualle heittämässä. Taittahan tonne pihamaalle ehkä sen verran sopii vielä. Ei oo ihan kuumin rengassa se onkin vielä. Sitten potkaistaan kärri tuohon parkkiin ja lähdetään kyselemään mihinkä pilttuussa me ajetaan tämä auto. Joo, sanoivat, että saa ottaa jo auton suoraan sisälle, niin eiköhän ajeta tuonne renkkaan vaihdolle sitten. Ei mitään, lähdetään myö käymään kahvilla tässä välissä, niin saadaan uudet renkat alle. No joo, tässä renkaanvaihtoa odotellessa voit käydä tuolla tahkolla kysymässä Tuomaksen kuulumisia ja mitenkä siellä menee. Tuomas kertoo vähän noista meidän ajomestarihommista, mitä se tuolla touhuille, niin me odotellaan tällaisen aikaa kahvin kanssa. No minä soin sen Tuomas ja puujuitsareilta on. Ja puujuitsarit on 3
Juitsarin muodostama yritys. Joensuu on meillä kotipaikkana ja 2018 on perustettu meidän firma. Päätehtävä se on se näiden puuautojen päivittäisen ajon suunnittelu ja sovitellaan nämä eri kuormat niin sujuvaksi kokonaisuudeksi sen päivän ajalla. No Tukiaisen porukan kanssa on tehty meidän firma alusta pitää yhteistyötä ja Tukiaisen porukka on tuttuja jo aiemmalta työhistorialta, että pitkäaikaisia yhteistyökumppaneita ja Kalla Forest on meille niin kuin tärkeä yhteistyökumppani, asiakas. Ja erittäin hyvä yhteistyö on niin kuin ollut heidän kanssa ja miellyttävä toimia heidän kanssa niin kuin porukassa. Ollaan samalla savotalla. No joo, sitten lähdetään jo puuajua koittamaan välistä, kun on tehty vähän alkutoimenpiteitä tässä ensin. Nyt mennään tästä Holopaisen kioskin kulmalta käännetään tonne Koivumäkkeen päähän, senkin mäen taakkaa kierrettä ja tahkoo kohemman. Ajovehkeet on muuttunut siinä mielessä tässäkin minun ura-aikana, että ensimmäinen ajokin oli täysrauta sinne kärri ja auto ja rumpujarrutkin koko yhdistelmässä ja yksi akselikki oli vähemmän silloin ja nyt on täys ilmanjousiset ja levyjarrut koko pötkössä, niin kyllähän tämä on vähän mukavampi tällä lasketella näitä huonoja asfalttipintoja menemään. Ja joo, nyt ruvetaan pikkuhiljaa olemaan tässä tahkolla ja ruvetaan pikkuhiljaa kahtelemaan tuolta noita Tuomaksen antamia koordinaatteja, minkä ruvetaan laskeutumaan tuonne Syvärin päähän järven rannalle Tahkolahteen. Sitten ruvetaan tuonne tähtäilemään oikealle polulle, minnekä meidän pitää lähteä menemään. Laskettelukeskushan tämä on. Kyllähän tällä talvella aina tulee mäenlaskussa kääntyä. Ja hyvät mäet on täällä lähellä Kuopiota vielä. Hyvälle sijainnille. Kyllähän täällä näitä kaupungin puita ajettaa kaikilta alueilta, missä kaupunki omistaa maata. Että millä ollaan Neulamäessä, milloin ollaan tuolla ihan oikeasti asualueella ja välillä ollaan sitten mätässäkin, mutta tällä kertaa näköjään ollaan Tahkolla. Ja aina aika yllättäviä koordinaatteja tullaan täältä suunnalta. No, Kuopion kaupunki on myös niin kuin tärkeä yhteistyökumppani tässä ja heidän metsäosaston kanssa suunnitellaan näitä kuukausittain, mitä tulevan kuukauden aikana tullaan toimittamaan ja heidän korjusta tulevaa puutavaraa me ohjataan sitten määräpaikkoihin, mihinkä puita tarvitaan milloinkin. No joo, tässä on näitä hiihtohissin vaijerit mennä, niin pitää vähän tuolta ylärinteen puolta koettaa pyöräyttää ja varoilta laskin vielä ilmapusseista ilmat poikki, niin ei pitäisi ottaa ainakaan noihin kiinni. Hyvästihän tuonne näkyy väliä jäävän, mutta saa kyllä ajella täältä ihan reunoja myöden. Kyllähän teillä tahtoo olla lenkkeilijöitä aika paljon ja muitakin kulkijoita aika paljon enemmän kuin mitä tuolla mehtäteillä. Varsinkin tuolla kaupunkialueella, siellä saa olla tosi tarkkana. Siellä voi pieniä lapsia kulkea aika paljonkin. Että siellä ei tuonne vauhdilla ajella. Teillä näkyy seuraava este olevan meillä, niin hiihtohissiä ja sitten on vähän rääystä nyt tähän sovittautuvan väliin vielä ilman, että lähtee kumpikaan mukaan. Mutta kyllä me ehkä taittaan tästä vielä sopii. Hyvästikin sopii. Ja vaatehan korvaa puuttuva ajotaja, niin vaahillahan piässä aina. Ei oo mitään tietoa minkälainen täällä on paikka, mutta eiköhän se ruppaa meille jossain vaiheessa selviämään. Minnekä sitä ollaan menossa, mutta mukavan näköinen palokohan tänne näkyy kipuava.
No kyllähän tahkalla yleensä aina on mukavaa ollut, mutta ei sitä vielä kyllä kukaan rahaa maksanut, mutta tällä kertaa saapi jo rahojakin tästä hommasta. Me löydettiin täältä puita ja kääntöpaikkakin näkyy olevan. Ja aika hyvä kääntöpaikka vielä. Nämä on aika harvassa välillä. Tämmöset hiekkakentät, sorakentät. Koska meidän kuitenkin pitänyt ottaa käyläellä tuonne ja tulla pakilla poikki, kun tulee aika iso kivi tuolla takana. Se on meillä takapuskuriisa. Kokeillaan. Käännetään sitten toisinpäin nämä vehkeet, jos se ei tälleen onnistu. Siinäpä me alettais ruveta alemman pinoilla sitten. Kämmään ruveta nostelemaan laavupuita sitten kyyville päin. Sen mitä niitä mahtuu. Loput kuulemma saa jättää tänne, niin ne kaupungin miehet keksii lähempänä täältä niille käyttöön. Joo, laitetaan vielä majakat päälle, niin näkevät meitä kun me täällä kuormaa tehdään. Ei jää jalkoihin. Heikki Soininen, Kuopion kaupungin metsänhoitaja, ja ollaan tässä Puijon kuppeella ja Ylä-Antikkalan laavulla. Kuopiossa niin luonto on kävelymatkan päässä, näin voisin sanoa. Ja pari kilometriä torilta niin ollaan vanhassa kuusikossa vaikka Puijolla ja päästään nuotiolle ja laavulle ja pääsee rentoutumaan sitä arjesta. Lähiluonnolla on kuopiolaisille niin tärkeä merkitys ja pidän erittäin tärkeänä sitä, että kaupunki tarjoaa ihmisille mahdollisuuksia virkistäytymiseen. No käytännössä tietysti teollisuuden puut on erikseen, tukkipuu, kuitupuu, mitä kaupungilta lähtee hakkuissa ja mitkä kaupungin kirstuun tuo sitä rahaa. Sitten näitä esimerkiksi sitä kuivia puita, niin menee laavujen rakentamiseen, menee laavuille polttopuuksi. Myös pitkospuita tehdään, eli käyttö on aika lailla monipuolista ja pyritään näissä, varsinkin näissä kuivissa puissa tämmöiseen uusiokäyttöön, eli se puiden elämä jatkuu sitten erilaisissa rakennelmissa, kun se on kuivanut. Esimerkiksi tässä Ylä-Antikkalan laavulla, niin tämä laavu on tehty kirjanpainajan tappamista kuusista ja Sakyn hirsikurssin veistämänä, niin kuin käytännössä kaikki kaupungin laavut, ja aivan upeata käsityötä, aivan upean näköisiä hirsiä. Näitä on niin kuin ilo katsella. Yhtenä loistavana esimerkkinä on sitten Puijon tornin vieressä nämä puijokirjaimet. Ne on rakennettu myös kirjanpainajan tappamista kuusista. Massiiviset upeat kirjaimet ja niitä kannattaa käydä kyllä kaahtomassa. Minä olen Ojalaisen Iiro ja toimin metsätalousinsinöörinä Kuopion kaupungille. Pääasiallisiin työtehtäviin kuuluu muun muassa tämä leimikosuunnittelu ja sitten operatiivinen toteutus. No nämä tahkon puut, niin ne on itse asiassa vähän vanhahkoja tuulenkaatoja, mitkä ei enää lautunsa puolesta kelvannut tehaspuuksi. Niin keksittiin sitten, että nämä olisi hyviä tämmöisiä polttopuita laavulle. Että meillä Kuopion kaupungilla kuitenkin muutama 100 mottia vuodessa pallaa sitä puuta, niin tässä olisi yksi tämmöinen hyvä kuorma sitten käyttöön tänne polttopuuksi. Joo, no tahkohan on sehän on aika haastavaa toteutuksen suhteen. Se on aika mäkinen paikka ja siellä ei oikein ole niitä reittejä, niin tässä tilanteessa jouduttiin turvautumaan sitten ihan metsurityöhön. Et tässä tapauksessa niin metsurit teki katkonnan ja karsinnan ja sen jälkeen niin moottorikelkkauria pitkin päästiin traktorilla viemään ne puut tien varteen. Sillä tavalla saatiin pino tehtyä. Ja Laanihan ei sinällään ole mikään paras paikka, että siinähän tahkollakin kun on tämä rinnetoiminta, niin siinä oli kaapelia sun muuta. Mitä lähempänä toimittaa aina taajamia tai tämmöisiä isoja virkistysalueita, niin totta kai sillä liikkuu myös sitten ihmisiä enemmän ja se on tässä työssä huomioitava. Ennen pois lähtenyt tien siivous. Joo, meillä siivottaa kaikki tiet, oli se asfalttitie tai hiekkatie. Roskat poikkeen. Tämä on hyvin tärkeä työvaihe kuormantajan jälkeen, että puistetaan tie, että ei aiheudu sitten mitään turhia vaaratilanteita. Tässäkin kulkee pyöräilijöitä ja kävelijöitä, niin sateisella kelillä varsinkin voisi olla liukasta. Hyvää työtä tekee Emil tässä. No joko se ruppaa meisterille piissaamaan tien siisteessä? No kyllä se nyt näyttää ihan hyvältä. No näin, silloin lähdetään. Tähän jatkamme. Kyllä.
Sitten otetaan vielä kahvit, kun on kuormanteko suoritettu ja tie siivottu ja ollaan lähtövalmiina. Kahvit ja sitten lähdetään körryttelemään kaupunkia kohti. Silloinpa lähdettiin. Laitetaan vielä tuo rippeliakseli ilman, kun veturi ei hirveätä paineja tullut. Ne on aika kuivia pystyyn koivan näitä puut. Niin se on vähän mäen töppyrätä ja nousua ja laskua tässä matkalla. Niin eipähän lopu pitoa vetoa pyörältä niin herkästi, kun ei voi vaahillakaan mennä, kun noita lenkkeilijöitä, pyöräilijöitä ja kävelijöitä melko paljon teillä näkyy pyörivän. Hissun kissun sovi ajaa. Kyllä kun kahtoo jyrkenteltä tuosta alas, niin talvella saattaisi tulla mieleen, että pitäisiköhän laittaa jo lumikettiin varuuta. Ei nimittäin tekisi meille tuonne alas laskea. Joo, tuolla on sitten taas ne, mitkä tuollessakin oli tuo sama räästäs ja hissit tuossa, niin pitää katsoa täältä suunnasta tulla sitten mahuuttaan samasta välistä tulemaan. Niin saa ruveta jo täältä kauempaa vähän ottamaan ajolinjoja kohdalle, niin ei tarvitse tulla ensi viikonloppuna naputtelemaan uusia räästeitä tuohon lipunmötikoijuun. Sittenpä lähdetään pujottautumaan. Tässä näköjään kaavettu kaivurille, niin näkyy tämä kuskin puolen reuna vielä vähän pehmeä oleva. Näkyy se ehkä siihen tulee. Hyvinkin. On täällä tiloja vaikka kuin paljon. Polkupyöräilijätäkin taas. No joo, siellähän oli vähän erinäköisiä haasteita mitä yleensä, että oli lenkkeilijätä ja kulkijoita aika paljon ja joku ne vaijerikin meni, niitä ei yleensä ihan noin montaa menee ja sähkölinjaa ja vähän oli nousua ja laskua ja hienoja maisemia ennen kaikkea taas kerran. Ruvetaan kääntymään Siilinjärveä kohi ja sitten mennään Kuopioon kaupungin halakotarhalle ja siellä se saa sitten halakoharri pelikkoon nuo puut semmosen paremmin poltettavaan muotoon, että passaa sitten tuolla laavulla niitä poltella. Valtimolla kävin mehtäkonekoulussa puuautopuolelle, niin siellä kyllä pääsee oppimaan puuajua ihan oikeesti. Siellä metsähallituksen puita ajettiin ihan tehtaalle uimaharjuun asti metästä ja siellä kyllä käytettiin nosturia ja laitettiin riimmua vetopyörään ja ihan kaikki niin sanotusti semmosen pohjan sain puuajuun siitä koulusta, että periaatteessa pystyin lähtemään jo suoraan töihin, mutta harjoitteluahan se vaatii siitä huolimatta aika paljon, mutta siellä oli opettajat semmosia, että niitä kiinnosti neuvoa, ne osasi neuvoa, niiltä sai hyviä vinkkiä, pikkujuttuja, millä pääsee paljon eteenpäin niin nosturin käytössä kuin autolla ajamisessa ja kaikkiin tilanteisiin. Siitä on kyllä iso suositus Valtimolle, Riverialle. No kyllä, jos kiinnostusta vaan tällekin alalla on ja autohommiin muutenkin, niin ei se oo kuin iloista mieltä ja kouluun ja sitten vaan työpaikkoja, jos haluaa vaan koulun jälkeenkin, niin työharjoitteluissa ja työhön tutustumissa, niin siellä kun on vaan tapakkana ja kuuntelee ja touhuilee ja osoittaa omaa aloitteisuutta, niin se saattaa aika moni yrittäjä sieltä sitten poimia jo niistä sen, että tässä kaverissa voisi olla jotain. No joo, nyt ruvetaan pikkuhiljaa tänne halkotarhalle saapumaan ja ruvetaan suunnistamaan purkupaikalle, minnekä me puotetaan nämä puut. Eli Kumpusaaressa ollaan. Tuolla noita mäen päällä näkyisi olevan.
joo, nytpä alkaa olla keikka maalissa ja tänne kaupunkiin Halkotarhalle tuotu laavupuut, niin siitä passaa Harrinne pätkytellä poltettavampaan muotoon ja sielläpä niitä passaa sitten poltella nuotiolla ympäri Kuopion kaupungin laavuja ja kotia. Sillä lailla. No sitten lähdetään seuraavalle pinolle, eli huippuhommin tukkia ajamaan Varkauteen totta kai. Käydään vielä hallin pihassa mutka häittämässä ja jälkikiristä nuo eturenkaat, niin eipähän tarvitse miettiä, onko muttarit löysellä.